Mitä sä teet? Yritin ottaa kuvaa, mutta en osaa. Noin. Kerro vähän, mitä on tapahtunut täällä. Täällä on ollut aika pitkä viikonloppu. Mutta ei vapaa. Ei oo vapaa, mä oon ollut lauantaina ja sunnuntaina. Saanko laittaa tupakaksi samaan? No saa laittaa. Kiitos, mä tässä tupakan ohessa. Joo. Tultiin perjantaina vai lauantaina siihen tulokseen, että ei tehäkään alumiinikehyksellä ovia. Tai tehdään nyt aluksi, mutta tehdään sitten kuitenkin lasikuituovet. Okei. Okay. Koska noista raakileista olisi ollut aika kova työ. Konepelti on paikalla. On. Tuulilasi on paikalla. Oh. Ja korissa. Oliko Teemo laittamassa se paikalla? Teemo oli eilen, joo. Se lauantaina olisi laittanut sen. Mä tulin sunnuntai-aamuna tänne näin, niin se oli tuossa lattialla se lasi. Just. Mä ei se laittanutkaan sitä. Niin sillä ei ollut sitä pistoolia. Joo. Se kävi eilen hakemista ja laitti sitä. Nyt sekin on. Tässä on vielä vähän jotakin. Tänä iltana pitäisi viedä teippauksille Ylivieska-auto. Jonkun verran. Ne jää niinku näin. Joo, ACS nää jää. Joo, okei. Ja sitten Söreni ottaa niistä muotit. Just. Ja tehdään lasikuitusta. Joo. Tämä alumiini on jotain valualumiinihässäkkä paskaa. Eikö sitä voi... Siihen et voi hitsata. Se ei pysy mikään siinäkin. Aha. Kaikki pitää ruuvata. Mitä siihen laitetaan. No se on paska. Niin nyt se on sitten ruuvattu ja pakkeloitu ja täältä pitää sitten kun on saatu kunnolla niin ottaa näitä ruuveja vielä pois. Joo. Se pysyy niinku pakkelilla kasassa. On nämä... Eikö se ole tuning? Kaikki nämä on, niin ne on hitsattu hepeillä kiinni ja pakkeloi. Just. Mutta itse tuo sisäosa, niin se tulee olemaan aika lailla pakkelilla. Joo. Lasse nämä kiertää nämä saumat ja sitten ruuvit pois. Toivotaan, että se pysyy tuo ACS. Joo, ei saa paiskata ollenkaan. Kutakuinkin, kyllä me se saadaan aika lailla. Saadaan se näyttävän näköiseksi ACS. Joo, mutta eikö se ole se idea? Se on se idea, joo. Näyttelyautoa. Ei siellä tarvi ajaa. ACS auto valmistuu. Paavo on tehnyt hyvän viikonlopun, tehtiin pitkä lauantai. Joo, me puhuttiin just siitä. Joo. Autot valmistuu. Nyt nuo ovet hinkataan. Täällä on vähän tekemistä vielä, että saadaan tänne ihan niinku semmonen kelebopinta. Pikku täyttyä, sitä saa hivoa suoraan. Joo. Nämä reunat. Eihän tää näytä enää siltä, mutta kun tää on 15 milliä ja se väli koko ajan vaihtelee, niin tämä oven runko ja tämä uusi ulkokuori. Kyllä. Ja se vaihtelee koko ajan, niin se on uretaanilla kiinni tuolta. Ja sitten kitillä tehty tää väli. Nämä hiotaan nyt muuteksi. Kyllä mä uskon, että tulee ihan hyvin. Sitten laitetaan maali päälle ja näyttelyyn ja näyttelyn jälkeen otetaan muottia tähän kuiluun tähän sisään. Kyllä. Kyllä tää tästä valmistuu. Meillä on vielä pari pikkujuttua. Auto ei ole vielä pyörillä. Pari pikkujuttua. Tänään pitää olla. Sitten meillä jää 2.3. ei sovi unohtaa. Sain tämä pois, sitten meillä on vuorokausia aikaa sen kanssa. Okei. Okay. Sitten tulee tää teippauksesta, sitten meillä on vuorokausia aikaa saada se niin kokonaan näyttely valmiiksi nämä molemmat autot. Joo. Niin. Ei siinä mitään. Jos tää video tulee ennen ACS, niin mä se tulee. Okei, paikalla perjantai ja lauantai. Niin tulkaa morottaa. Joo. Jos on väsynyt mies, älkää välittäkö. Saa tulla juttelee kaikista. Mä ajattelin sitä, että mä otan ekumasterivehkeitä mukaan ja mä otan läppärin mukaan, niin jos on joutoaikaa, niin sillä räplää sitten noita Adu PMU-softaa valmiiksi. Sitten testejä varten jo. Ehkä me tehdään Ekumasterin-päivityksen sieltä. Sieltä. Niin kyllä. Mä ajattelin, että siellä varmasti tuosta tulee kysymyksiä ja mulla olisi olla läppärin mukana, niin sitä voisi pyöritellä vähän sitä softaa siitä. Joo. Sitä laittaa aika talteen, ei ole ylimääräistä aikaa. Niin. Jos sitten sunnuntai ja maanantai levähtää ja sitten alkaa testeihin valmistautua. Kyllä. Ei se auto kulta sekoittaahan kitti. Kitti hommia. Joo.
rengaskeijo menossa. Eläkumpaa. Eläkuu. Eläkumpaa. Nyt pitäisi löytyä sielu. Mikä se on ruotsiksi? Joo, me oli just Ventil. Ventilnykel. Joo, ei, mutta mulla on avain taskussa, mutta itse ventil. Joo. Etitään tältä lattialta. Joo. Onnea. Et sä voi oikeesti etsiä se tuolta. Eikö sä näe? Tähän on. Ventil. Elämme kovia aikoja, veliseni. Onko se niin? On. Ei vittu oo. Kato, kun meillä on. Sielut. Siellä on yksi. Ja sitten siellä on vähän roskia ja hattuja. Joo. Voiko sä kääntää se Kyllä. tänne päin? Näyttää mitä uusi malli. Eikö ole aika nya? Fina Felgar. He split ny. Split ny. Mitä on split? Upous. Upous, okei. Nämä oli paljon mukavempia nämä takarattaat, kun Oh. eturattaissa, niin vaikka laittoi niin paljon kuin kompura antoi ainetta, niin ei noussut vanteelle. Aha, mitä mieltä ootko näistä? Onko hienon näköisen vannet? On, nämä on paljon hienommat mitä nuo edelliset. Joo. Paitsi että nuo etuvanteet on vähän pliisun näköiset, kun niissä ei ole tuota huulta. Oh. Mutta nämä Täällä on aika iso lippa. Kiina. Lippa, joo. Oo. Mykket Fiina. Varmaan joku piuha-äijä laittanut nämä tänne päällekkäin. Kattonut miltä ne näyttää. Mutta se ei näytäkään miltä, kun siellä on kuvilla väärissä. No joo. No hieno. No. Mä tykkään. On hyvä. No hyvä, ei ole pölyä, ei kuivu käden. Niin mutta kumihanskojen kanssa se on ihan semmoset märät. Kuvaa käden. Mut tuu flyykäliksi kittikin, kun hioo tarpeeksi. Nopeet flyykät. Vähän on vielä korjaamista. Oo. Tää on vähän näin montulla tää. No ei. Onko tyhjä askia? Mä voin ottaa. Mä oon ruvennut myymään. Tyhjä Jos aski. tarvii niinku yksittäisiä röökejä, mulla on kaikki erilaisia. Mä kerään kaikki mitä tarjotaan. Teemu lopetti tarjoamisen, kun mä olin hetken kerran. Niinkö? Joo. Lasse alkoi diilaa niitä tänne. Joo, mä diilaan. Jos joku tarvii, niin kysykää vaan. Mutta vaan yksittäisiä. Mulla ei oo niinku tää tukku. Mikä on hintakappale? 10. Okei. Kiskuri hinnat tuolla. Sitten kun oikein tekee. Joo. Niin kyllä sen maksaa. Niin kyllä se maksaa. Juu. Kyllä Intissäkin kalleen makkara, minkä mä oon nähnyt, niin joku on ensin 50 seteli, että saa syödä jauhomakkara. Ei vaan nyt. Ei kyllä se möi vielä kyllä, en tinkasi siinä. 50. Se on. Oliko se hyvä makkara? Ei se kuulemma ollut edes Oliko häällä. se Patrik, oliko me myytiin Härmässä se tussi? 28 €. Ei. Ei, kun se oli joku hirveä. Olisiko se ollut 92 € sä pyysit ja se... Olisiko se tinkannut 7? Joo. Se oli meidän viimeinen tussi. Sillä oli aito tarve ja meilläkin oli. Eikö? Onko jo lesoiltu tarpeeksi? Eikö hieno? Oliko jo videolla lesoilua? Osasitteko te mallin sanoa ja Ei. valmistajan ja... Joo, mä sanoin, että Alumin Felgar. Se on D014. Joo. Ja merkki on. No se on tietty Nordwils. On kyllä aika makee. Tuo pitää tuo Nordwilsi saada joku väriseksi sieltä vanteesta. Miksi? Joo, kyllä se nyt pitää saada. Se pitää vaan
No onko hieno, kun eihän tuo näy mihinkään, mutta siellä on tuollainen hieno teksti tuolla. Näetkö sä? Jaa, joo, tuo. Tuuma. Jaa. Niin sen kun se olisi jonkun väriseksi, niin se olisi aika... Se voi laittaa ambulanssi punaiseksi. Helposti me maalataan. Oho. Jyrki maalaa bussimatkalla, kun istuu kyyseen. Se on kunnon töpötä ja vaikka kunnossa. Se on hieno. Oi. Terve Piuha. Hei. Suojalasit. No joo, suojalasit ne oli vaan. Näössä ei ole mitään vikaa. Eikä kuulussa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Mikä homma? Jarruhommia. Joo. Onko niin? Joo, Lassi tilas Pemarin takakynkät meille. Joo. Ja meillähän on Mersu. Jaa, saakeli, se on. Ei passa. Se on totta. Joutaa vähän muuttaa näitä, niin tältä pitää vanhat jarrusatulan kiinnikkeet ottaa veks. Ja sitten tietenkin, ettei menisi liian helposti, se ei tilannut edes Mersun jarruja. Okei. Okay. Vaan ne on jostakin, oliko ne Dotkesta vai mistä ne? Sevi. Ei ollut Rotke. Rotke. Jaha. Niin, tässä nyt vähän sitten sovitellaan. Se tulee tänne näin. No. Sitten tänne laitetaan tämmönen... Palikka. Tommonen. Tonne. Eikö se mahtu? Kyllä. Ja Lasse sen sitten sinne hitsaa kiinni. Joo. Mä hitsasin edellisiin, niin katsotaan kummat kestää kauan. Kumpi jarruttaa tai ei. No niin, ja kato kun mulla on vähän tuo näönkaan, niin mä en tiedä, onko se sauma osunut likiin mainkaan. Ahaa. Kyllä se pysyy se satula kiinni ainakin. Noin niin kuin ihan vaan testi vai. Katsotaan, Näyttely. kun lähdetään radalle. Kuinka käy? No. Pystyisikö mä näyttämään tämän paremmin niin kuin täällä? Niin kuin näin. Joo. Näin. Ja sitten tänne tulee tämmönen. Näin. Niinpä. Tuleeko vähän siisti? No eikö? No mun mielestä kyllä. Ja hyvä. Sitten täällä oli, katsotaan mä pyörätän tuon toisinpäin. Ei rikoteta noita suojalaseja nyt. Täällä oli vielä tämmönen toisen. Elikkä joku nynnyt. Hän laittaa toisetkin satulat sinne. Sitten kun vetää kägkäriä. Joo. Niin se puristaa se toinen satula, niin täällä on sillekin paikka. Vai eipä oo meillä? Me ei käytetä kaksi Me ei satulaa. käytetä, ei. Ne menee yhdellä linjalla ja yksi satulla. Ja, niin mä rälläköin tuolta pois. Aika paljon. Niin se nyt kevenee. Tämä on nyt vähän niinku tuo, tästä autosta tulee nyt. Missähän ne osat on? Varmaan 40 grammaa kertaa 2 kevyempi mitä tuossa. Okei. Eli tää on nyt nopeampi. Se on nopeampi. Joo. Ja toinen auto meni teippaamoon. Joo. Lasse Eilen. näytti äsken. Tänä aamuna eikö? Tänä aamuna, Joo. niin varhain. Lasse näytti mulle äsken kuvia. Joo. Oliko vakuuttavan näköinen? Oli. Voiko sanoa niin? Voi sanoa, se oli uskomattoman hienon näköinen. No. Siellä tulee aivan kilpa-auton näköinen. Joo. Ja sitten vähän niinku vielä semmonen, en mä osaa oikein edes sanoin kuvailla kuinka hieno se tulee. Ai, että siitä tulee hieno. ACS. Joo. Tuleeko tää ulos ennen? Tää tulee ulos. No ennen. niin, ACS. Tulkaapa katsomaan. Huomenna tai torstaina on mietin, että laitan Chicago tää. Driftin osastolla ollaan 2 autolla. Okei. Ei 2 AMG-GT:llä, vaan Vanha kunnon. roskapöntöllä ja AMG-GT:llä. Eikö tuostakin tulee hieno, koska tää vähän nyt tämä ilta hipistellään ja huomenna saa aamulla, kun haetaan toinen auto teippaukset, niin saadaan tohonkin teippiä, niin saadaan noihin lokasuojiin ja Helmaan teipit ja Joo. putsataan se oikein, niin kyllä se on hieno auto tuo. Joo. Mutta tää on ehkä vähän urheilullisemman näköinen. Joo. Ja nykyaikaisemman näköinen. Voi olla. Joo. No mitä on tän illan mietitykset? Tuossa on... Mitä meinaatte tehdä? No niin joo. Tässä on Turbo Ward.
Meillä tuli Nivalassa semmonen pikku hässäkkä, Okei. kun se hajosi tuo pikkuturve. Joo, se on totta. Joo. Ja sitten sitä haettiin kissojen ja koirien kanssa. Eikä löytynyt. Niin, Kissa ja koirien kanssa. niin sitten sinne laitettiin tämmönen no-name. Okei. Niin nyt pitää ottaa sitten siitä Vibrant. Sovittaa se tänne. Onpa siisti sauma. On, kato. Ruotsiksi sanotaan rotskooni. Onhan se tuikan miru. Rotan kakka. Tuikka, onko tää sun tekele? Ei se oo. Ei se oo. Tämä on kenttäolosuhteissa tehty. Joo. Niin. Tämä laitetaan tähän. Sittenhän se on hyväksyttävä. Sitten se on hyväksyttävä. Se on todella hyväksyttävä. Joo, ei se oo vuotanut siitä. Ja tuo tulee tohon kanssa. Niin sitten. Se on aika lailla hyvällä mallilla. Oh. Siellä on kaikki muut niinku mintissä. No ehkä moottoririkki, mutta Ei se haittaa. se tehdään sitten. Eikö se tehdä niinku kilpailupäivän aamulla? Joo. Joo. No varmaan joo. Silloin se varmaan saadaan valmiiksi. Tiedätkö, on kovia mies. Siis se on Harry Potter Suomesta. Se oli Jyrki, ei näe, että oli Jyrki vai tee. Sen verran hyvin täällä näkee. Tuliko piilomainos? Juu. No, jatkaa vaan. No se kesä tulee ja vähän houkuttelee varmasti mennä polttaan kumia, niin se on tympeä, kun se vaihtaa se automaattiaski aina isompaa itekseen. Sä meidät, että sulla on ratkaisu siihen. Joo, jos on piste 6 aski, niin niihin ainakin simppeli ratkaisu. Robert poistaa sen. Mutta saa myös oikein Ennä. Niin, manuaalivaihteesta sitten. Okei. Ohjelmoksi saa manuaali askeleen. Se on vähän hankalaa. Joo, mutta onnistuu. Ei. Onko rototyyppi tuolla Salamella Jeppellä? Mihin Siitä laatikko-ohjaimesta vai onko sillä ihan... Eikö niitä rototyyppejä on jo varmaan 200 ympäri maailmaa. Joko mä sitä vaan, että vetarit katkee, että... Juu. Mutta se ei ole meidän ongelma. Se ei ole, se on loppukäyttäjän ongelma. Se on skill issue. Joo, varautukaa siihen, että vetarit menee pois. Oliko vörtti? Tää on Dream Build. Ootko te nähnyt tätä videota, kun tehdään maastopyörää tai moottoripyörää tai on Dream Build? Valtavan hieno korimalli. Mä olen sanaton. Valtavan Joo. vanteet. Valtavan hieno. Kaikki sopii. Valtavan hieno tekniikka. Erittäin hieno. Tää on... Valtava ahdin. Valtava ahdin. Valtava vaihelaari. Tää on kyllä valtava hieno juttu. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.